Iisakki Kiemukki, nyt siellä on liki 60% äänistä laskettu, ellei enemmänkin. Miltä tämä tilanne nyt sitten näyttää? Perussuomalaiset ykkösenä ja kerro omat tuntemukset omalta kohdalta. Kauhean ristiriitaisesti, että puolueella meni paremmin kuin varmaan moni osasi odottaa, mutta puolueen sisällä ei kyllä juurikaan muutosta tapahtunut, että sinänsä niin kuin ehkä jokseenkin yllätyksetön tulos demareiden osalta. Siellä on Koskinen, Filatov ja Skinnari ja sitten Mika Kari uutena, että tavallaan siinä ei ole sitä niin kuin, no ei siinä mitään yllätystä. Näin mä sen laskin, että Koskinen, Filatov, Skinnari varmoja ja sitten siitä 4. paikasta, kun se pystyttiin pitämään, niin Mika Kari, Minna Lintonen ja minä taistellaan. Nyt siinä on Hannele Rämö, ketä mä en odottanut siihen taisteluun. Nyt on vielä sitten isot kaupungit laskematta suureksi osaksi, että mulla on pienet saumat siihen varapaikkaan, mutta eihän se tietenkään sitä mitä tavoiteltiin. Äänimäärä, miltä se vaikuttaa? Oli se 2200 tässä vaiheessa vai? Joo, tai vähän yli taisi olla. No äänimäärä karttuu sitä mukaan, kun ääniä lasketaan. Niinpä. Oikeastaan musta tuntuu, että se tulee jäämään ihan samaan kuin viime vaaleissa. Tämä niin kuin aika status quo omalta osalta verrattuna 4 vuoden taakse. Että kyllä sitäkin voi jo johtopäätöksiä vetää, että ei nyt aika hirveästi ole päässyt kasvamaan. Kun en tiedä sitä tulosta, niin vähän vaikea tässä on niin ottaa kantaa, mutta se on pakko sanoa, että ollaan tässä kuin tulisilla hiilillä. Niin, onko paitaa pitänyt vielä vaihtaa illan aikana vai? No ei ole toistaiseksi vielä, mutta voi olla, että senkin aika vielä tulee. Ja mä tiedän, mä ajattelin, että mä annan tämän silleen kohtuullisen lunkisti, tapahtuu mitä hyvänsä, mutta se, että jos tässä tosiaan täytyy odotella vielä tarkistuslaskentaakin, niin onhan tää vähän aika jännää. No, minkälainen muuten teillä on täällä illan mittaan tunnelma ollut Suiska klubilla? No alkuun oli tietenkin rauhallista, kun lähdettiin sieltä aika pohjalta ja nyt on sitten kiivetty niin pirusti tässä viimeiset minuutit ja viimeinen puoli tuntia oikeastaan, että voi näistä vielä bileet tulla. Iisakin vartin sitten oli plus 22 ja oli eduskuntapaikassa kiinni. Mitäs sä näin? Ei, kortti tuo ja kortti vie. Eikö tää ole tämmönen soidismi ja nämä oli semmoitteet vaalit tällä kertaa. Ei mitään, tää on elämää ja minusta sattuu ja osoittaa, että jos Jumala on olemassa, niin sillä on huumorintaju. Miten Sydänliha kestää tämmöisen vuoristoradan? No ihan hienosti, ei tässä sinänsä mitään hätää. Tämä oli kuitenkin hyvä tulos ja kääntö alkuun näytti paljon huonommalta ja sitten ihan mieletön loppukiri siihen sitten tuli vielä ja kyllä siinä niinku tunteet meni lattiasta kattoon ja se on elämän suola. Semmoista se pitää ollakin. Jännää ja kokemuksia. Aivan. No sieltä viimeiset äänet tuli ilmeisesti Lahdesta, kun Skinnari sieltä. Riihimäestä tuli viimeiset. Ahaa. Riihimäestä tuli viimeiset. Mutta eikö se ollut teille kummallekin alue, josta ei niin hirveästi. Mähän yritin panostaa Riihimäkeen ja Lahteen, mutta niin kyllä se näytti, että mä sain eniten ääniä Hämeenlinnasta, eniten ääniä Janakkalasta, että nämä mun alueet oli ne, mitkä oli mun takana. Ja se ei ehkä sitten niin purru se mun juttu siellä Riksussa ja Lahdessa, että sinne pitäisi vaan rakentaa enemmän verkostoa ja tuntee ihmisiä, että se ei riitä, että sä pistät sinne mainoksia, käyt siellä torilla heilumassa, niin okei, sai siellä jotain, mutta näin tällä kertaa. Soundi on kuitenkin sellainen, että ei nyt mennään kyllä seuraavissa läpi. Että no joo, ei sitä nyt ei voi tietää, että 4 vuotta voi tapahtua ihan mitä hyvänsä. Että elämä paiskoo ja viskelee ja mitä hittoa, mitä tahansa voi tapahtua, mutta mä oon ihan tyytyväinen itteeni ja elämääni ja everything is fine. Oliko tässä mitään tarkastuslaskennan viimeistä oljenkortta vielä? Onhan siis kyllähän nyt äänet vielä lasketaan ja jos siellä on jossain Jukolassa sattunut jäämään yksi ämpäri johonkin nurkkaan, niin on se mahdollista. No joo, nähtäväksi jää. Joo. Kiitos ja muuten tämä haastattelu on tehty Suiston vessassa. Paras haastattelu ikinä. Hyvä reskaa.